Oikein reipas tervehdys ja tervetuloa Kinokki-ohjelmaan, joka on tämmöinen täysin uudenlainen ohjelmakonsepti, jota me päätettiin ruveta tässä Otonkaan vetämään. Eli me tullaan käsittelemään erinäisiä elokuva-aiheita ja viihdemaailman aiheita. Ja mitä me käsitellään nyt, Otto, tässä meidän ensimmäisessä jaksossa? Käsitellään vuotta 1994, josta tulee tänä vuonna kuluneeksi 30 vuotta. Ja tarkoitushan on siis niin kuin nimenomaan käydä läpi ja totta kai ne meidän niin kuin, omat suosikit siltä vuodelta 1994, mutta käydä oikeastaan ylipäätäänkin läpi niin kuin tätä kyseistä leffavuotta, mitä kaikkea niin kuin silloin tapahtui ja mitä niin kuin merkittäviä elokuvia ja vähemmän merkittäviä elokuvia saatiin vuonna 1994. Mutta lähdetään Otto siitä liikkeelle. Tuleeko sulla esimerkiksi mieleen jotain muistoja tuolta kyseiseltä vuodelta? Joo, kyllähän tulee niin kuin paljonkin monenlaista mieleen. Se on ollut sellaista, mä oon itse ollut 10-vuotias vuonna 1994, ja se on niin kuin semmoisen niin kuin lapsuuden ja varhaisnuoruuden niin kuin käänne vuosia ja tietysti niin kuin elokuvien ulkopuolelta vuosi 1994 on mulle tosi vahvasti mielessä esimerkiksi niin kuin monien urheilulajien kautta, että jääkiekon maailmanmestaruuskilpailuissa Suomi jäi täpärästi rangaistuslaukauskilpailun jälkeen hopealle. Ja tämä on jäänyt myös sen takia mieleen, koska silloin ei näitä kisoja televisioitu. Että mä muistan, että mä kuuntelin Radio Suomesta näitä kisoja ja sitten muistan, että Serkulla oli sitten PTV, jolla oli televisiointioikeudet vuoden 94 MM-kisoihin, niin siellä sitten kävin jonkun ottelun katsomassa. Mutta sitten samana kesänä oli sitten tietysti myös jalkapallon maailmanmestaruuskilpailut Yhdysvalloissa, joita tuli myöskin katsottua niin kuin todella, todella paljon. Että se 94 muistuu niin kuin elokuvien lisäksi noista niin kuin isoista urheilutapahtumista. Mutta semmoinen pelikaanimuistio, siis Alan J. Pakulan pelikaanimuistio, Pelikan Brief, niin sehän on vuoden 1993 elokuva, mutta koska se tuli Suomeen ensi iltaan 1994 vuoden puolella, niin siitä mulla on semmoinen vahva muisto, että koska tosiaan vartuin pienellä paikkakunnalla Joutsassa ja sinne sitten, kun paikalliseen elokuvateatteriin tuli leffat niin kuin aika tuntuvalla viiveellä, niin mä sitten olin menossa niin kuin äitini kanssa katsomaan tätä pelikaanimuistiota niin kuin sillä toiveikkuudella, että vanhemman seurassa tämä K-14-elokuva olisi minulle sopiva. Mutta niinhän siinä kävi, että ei sitten elokuvateatterin ovet avautuneet minulle sinä päivänä, että jäin ulkopuolelle ja se sitten 10-vuotiaan mieltä kaiversi niin pahasti, että sehän meni sitten niin kuin itkuksi osaltani. Ja sitten äitini sanoi lohdutuksen sanaksi, että ei mitään hätää, että voidaan käydä paikallisesta R-kioskista vuokraamassa sitten videoelokuva tämän sijasta. Ja sitten muistan erittäin hyvin, että pelikaani muisti on sitten korvasi seista ja mamma ampuu, joka siinä sitten vuokrattiin sillä kertaa. Mulla on siis melkein samankaltainen tuo mun tarina. Eli siis niin kun mä olin vuoden 95 vuoden puolella. Eli mä muistan elävästi, kun mä näin Oulun Formiassa. Eli siis silloinen niin kun suurin leffateatteri Oulussa. Ja siellä oli Time Cop-elokuvan tämmöinen iso pahvi mainos, joka viehätti minua kovasti. Et mä kovasti halusin nähdä sen elokuvan. Ja mä muistan, kun mä menin äidille sitä ehdottamaan, että saisinko minä mennä äiti katsomaan tämän elokuvan, niin hänen mielestään se oli aivan liian raaka, niin mä en sitten päässyt sitä katsomaan, ja en tiedä, olisinko mä sitten saanut jonkun vanhemman seurassa edes niin kuin mennäkään, mutta sen mä muistan elävästi, että olin aika murtunut, kun en päässyt sitä katsomaan, koska sen sijaan äitini ehdotti minulle, että mene katsomaan Junior, eli Arnold Schwarzeneggerin Junior, mutta mä en sitten loppujen lopuksi tiedä, että kumpi olisi loppujen lopuksi aiheuttanut isommat traumat. Jos mä olisin mennyt katsomaan Time Copin, niin olisiko se traumatisoinut mua yhtään enempää kuin raskaana oleva Arnold Schwarzeneggerin näkeminen valkokankaalla. Mutta joka tapauksessa niin se on niin kuin ainoa, minkä mä silleen elävästi muistan. Että toki mä muistan nähneeni vuonna 1994 niin myös Jim Carreyn Maskin mä kävin katsomassa leffateatterissa ja Flintstonesin.
Että ne mä olen käynyt katsoa leppateatterissa, mutta siihenpä jää niin kuin mun tällaiset muistot. Joo. Mut joo, mennään eteenpäin. Elikkä mä halusin oikeastaan puhua nyt niistä niin kuin ilmiöistä. Ja voit toki osallistua tähän keskusteluun, koska siis ysärihan on hyvin pitkälti mulle niin kuin sitä niin kuin lapsuuden aikaa ja nuoruuden aikaa. Paljon niin kuin trendejä ja ilmiöitä oli toki niin kuin muitakin, mutta miten niin kuin elokuvamaailmassa tietyt trendit ja ilmiöt niin kuin näkyy, niin ne oli aika hyvin bongattavissa esimerkiksi vaatetyyleistä. Ja mä olin siis kiinnittänyt huomiota, että hyvin monissa ysärileffoissa muun muassa pitkät mustat nahkatakit ja aurinkolasit oli aika kovasana. Ja näistä voi heti heittää niin kuin esimerkkeinä juurikin The Crow-elokuvan, hyvin tämmöinen goottimaailma, niin kuin, tai goottihenkinen elokuva, että siinä oli mustia vaatteita, pitkiä nahkatakkeja tai pitkiä popliinitakkeja tai vastaavia. Kyllä. Ja sitten esimerkiksi vuoden 1997 Blade-elokuvassa Wesley Snipes oli pukeutunut pitkään nahkatakkiin ja aurinkolaseihin. Ja sitten näistä ehkä totta kai kaikista tunnetuin ja menestyneen on vuoden 1999 The Matrix-elokuva, joka ehkä jollain tavalla on se semmoinen niin kuin tunnistettavin siinä, että mustat nahkatakit tai mustat pitkät takit ja aurinkolasit, niin ne oli niin kuin aika iso trendi ysärillä. Joo, ja sitten tulee mieleen noista tollaisista niin kuin vaate- ja ulkonäkötrendien suhteen tietysti siinä niin kuin 90-luvun alkupuoliskolla niin kuin grunge, crunch niin kuin ilmiön kautta, että ensin niin kuin musiikkityylinä ja sitten niin kuin muoti, niin esimerkiksi toi Singles tai Reality Bites, niin nehän on tavallaan niin kuin ja Clerks. Niin, joo, että ja niin, että tällaisia niin kuin, joo, niin kuin tyyliä, että ruutupaitoja ja rikkirevittyjä farkkuja ja tällaista vahvasti. Sitä voi jo miettiä niin kuin, että kuinka paljon tavallaan niin kuin tietyt elokuvat ehkä jopa alkoi niin kuin kaupallistaa sitä grungea. Ja sitten jos mennään niin kuin tavallaan elokuviin vielä, niin minkälaisia elokuvia esimerkiksi ysärillä nähtiin tai juurikin niin kuin vuonna 1994, niin komediat oli aika isosti esillä. Tai sillä tavalla, että ainakin mitä mä olin kerännyt niin kuin tietoa, niin mitä ihmiset meni elokuvateatteriin katsomaan, niin aika paljon siellä niin kuin listojen niin kuin kärkisijoilla oli nimenomaan tämmöisiä vähän kepeämpiä elokuvia, että ihmiset tykkäsivät katsoa niin kuin toimintakomediaa, komediaa ja ääliökomediaa, niin kuin sä tykkäät käyttää sanaa. Minä käytän ehkä enemmänkin sanaa niin kuin crazy komedia tai no sama asia, mutta kuitenkin. Ja sitten totta kai tämä trendi, mikä tuli sitten 90-luvun lopulla, niin oli nimenomaan jenkkilukioihin sijoittuvat niin sanotut teini-elokuvat, jotka vähän niin kuin käynnistyi siellä Valtiarallaan 97-98 sitten tietyillä elokuvilla. Ja ehkä näistä varmaan tunnetuin on toki American Piebolta 99, mutta että nämä on ehkä semmoisia tunnistettavimpia trendejä. Mutta joka tapauksessa niin tässä keräsin vielä tämmöisen pienen niin kuin listan, että mitä kaikkia muita tapahtumia yleisestikin, niin nimenomaan vuonna 1994 on tapahtunut. Eli tämä on IMDb:n lähteestä, mutta IMDb:n mukaan vuonna 1994 olisi ilmestynyt 4071 elokuvaa. Ja jos lähdetään sieltä karsiin nyt, että mitä kaikkia otin huomioita sieltä, niin debyyttiohjauksia, debyyttirooleja ja sitten, no sanoinkin, että hyvin todella paljon komedioita, mutta jos mennään niihin, käydään nopeasti nuo debyytti niin kuin roolit läpi, niin näistä mainittakoon niin kuin ehkä tunnetuimmat. Kirsten Dunst teki ensi esiintymisen Verenvangeissa. Kate Winslet esiintyi ensimmäistä kertaa Heavenly Creatures-elokuvassa, ja nyt säkin oot tämän tuoreeltaan kattonut. Niin. Eikä ollut varsin hyvä. Niin kun sehän on ihan loistava, ihan huikea. Mä tosiaan katsoin Heavenly Creaturesin tässä muutama päivä sitten niin kun ensimmäistä kertaa luultavasti 25 vuoteen, ja kyllähän se on siis ihan huikea sen roolisuoritus. Joo, siis ihan supermahtava. Sitten Jim Carreyn Ace Ventura. Pääosadebyytti, niin kyllä. Ja muistamme Jim Carreyn nimittäin myös tuosta Deadpoolista, likaisesta Harrystä jo 80-luvun lopulta.
Joo, kyllä. Mutta tämä niin kuin voi sanoa, että hänen sellainen... Läpimurtovuosi. Kyllä mä silti voisin, niin kuin, voidaan niin kuin huomioida tässä se, että kyllä, koska kyllä. siihen liittyen niin Tom Shadyac, joka ohjasi Ace Ventura, niin se oli hänen debyyttiohjaustyö, että tavallaan nämä niin kuin on vähän niin kuin siinä samassa veneessä. Ja sitten Natalie Portman teki ensi esiintymisen Leon elokuvasta, ja mä taas katsoin tämän Leonin nyt ihan tätä videota varten. Se on yksi niin kuin parhaita tuon vuoden elokuvia. Sitten ohjaaja debyyttejä, niin näistä toki se kaikista selvinhän on Frank Darabontin Shawshank Redemption. Se oli debyytti häneltä. Jan de Bont teki debyytti ohjaustyönsä ohjatessaan Speedin, joo. joka tuli kesäkuussa. Mä halusin tämän siksi nostaa tässä esille, koska hän oli Roar-elokuvan kuvaaja. Joo, ja kyllä joo. Ja sitten tietysti tehnyt jo pitkän uran muun muassa Paul Verhoevenin kuvaajana aikaisemmin. Kyllä, et tuttu mies. Sitten. Siitä pakko muuten sanoa Jean de Bondista sen verran, että tavallaan voisi ajatella näin, että jos Speed niin kuin teki hänestä elokuvaohjaajan, niin Speed 2 sitten taas muutamaa vuotta myöhemmin vei kaiken. Niin. Että se oli niin kuin, Twister tuli siinä välissä muistaakseni. Joo. Niin? Joo. Jatko-osat on kyllä haastavia. Ne on siis, niin. Se on vaikea laji. Kyllä. Ja sitten vielä mainittakoon Kevin Smith ohjatessaan Disc Rotat, eli Clerksi. Joo. Mutta se on siinä mielessä mielenkiintoinen tapaus, että sehän oli suuri menestys kuitenkin se elokuva. Mutta se oli loppujen lopuksi hyvin, niin kuin, siinä oli hyvin pienet niin kuin tuotantoarvot itsessä. Että se oli todella halva budjetin elokuva. Joo, kyllä varmasti. Ja sitten Steven Seagal teki myös ohjeen debyyttinsä. No, ohjatessaan elokuvan nimeltä Vaarallisella alueella, eli On Deadly Ground. Mutta sitä en olisi muistanut kyllä. Se oli lähinnä se, että mä en tiedä, että oliko se välttämättä nyt se niin kuin viisain veto Steven Seagalilla niin kuin lähtiä niin sanotusti rönsyilemään sieltä kamppailulajien ja nimenomaan tuommoisen niin kuin toiminta-elokuvan näyttelijän vaatteista sitten tuommoiseen niin kuin vähän vaativampaan rooliin, mutta joka tapauksessa tämä tämmöinen pieni nippelitieto, mutta sitten mennään niihin sitten tämmöisiin muihin erikoisiin tapahtumiin, eli tällaista knoppitietoa, ja tällä tiedolla ei oikeasti kukaan mitään tee, mutta Viacom osti Paramountin helmikuussa 95 miljardilla US-dollarilla. Eli tämän jälkeen Paramountin siihen logoon tuli alapuolelle se teksti Viacom Company. Steven Spielberg voitti vuoden 1994 Oscareissa ensimmäisen ohjauspystin ja parhaan elokuvan Oscarin Schillerin listasta. Tuulen viemää elokuvasta tuli ensimmäinen Turner Movie Classics kanavalla esitetty elokuva. Kesäkuun 7. Pierce Brosnan ilmoitettiin seuraavaksi Bondiksi. Kyllä. Heinäkuussa Val Kilmer kiinnitettiin esittämään seuraavaa Lepakkomiestä. Speed-elokuva julkaistiin kesäkuun 10. ja se teki Keanusta ja Sandra Bullockista supertähtiä. Eli se oli niinku kesän niinku suuri hitti niinku toiminta-elokuvissa. Se nosti tavallaan nämä kaksi näyttelijää niinku ihan uudelle tasolle siellä niinku supertähtien joukossa. Kesäkuun 24. Leijona kuningas julkaistiin, ja siitä tuli Buena Vistan tuottoisin ja kaikkien aikojen tuottoisin animaatioelokuva kautta aikojen. Heinäkuun 6. päivä Forrest Gump julkaistiin, ja siitä tuli Paramountin kaikkien aikojen tuottoisin elokuva. Heinäkuun 15. 20th Century Fox paljasti uuden avauslogon, johon Bruce Broughton-niminen henkilö sävelsi uuden fanfaarin, ja se debytoi True Lies-elokuvassa. Okay. Eli jos sä katsot 20th Century Foxin elokuvan ennen, mikä on ilmestynyt ennen True Liesia, ja joo. sitten kato True Liesia, niin niissä on erilaiset nämä avauslogot. Okay. Ja sitten lokakuun 12. päivä DreamWorks-niminen yhtiö perustettiin Spielbergin, Jeffrey Katzenbergin ja David Geffenin toimesta. Siinä muutama tällainen noppitieto, jos jotakin kiinnostaa. Mutta. Sitten, ennen kuin lähdetään tätä meidän niin sanottua top-listaa, eli me molemmat ollaan Oton kanssa niin kyhäilty kasaan tämmöinen niin kuin top-10-lista meidän suosikkielokuvista.
joskin meillä oli todella paljon samoja, joten me päätettiin sillä tavalla, että me jaetaan osa niistä, niin kun, että puhutaan niistä erikseen ja sitten puhutaan yhdessä sitten niistä, mitkä oli meillä niitä samoja. Mutta ennen sitä, niin pikkusen tietoa näistä lipputuloista, eli mitkä elokuvat oli niin kun menestyneimpiä maailmanlaajuisesti tuona vuonna. Ja mä aloitan ykkössijasta, eli ensimmäisenä maailmanlaajuisesti Leijona kuningas, $763 miljoonaa. Ja mä en tiedä sitten tässä kohtaa, että onko nämä luvut nyt niin kuin sen kyseisen ajan niin kuin lukuja, että onko miten jos inflaatio otettaisiin huomioon, että olisiko nämä eri, mutta ei sillä varmaan ole kauheasti väliä. Nämä on kuitenkin isoja lukuja. Seuraava kakkosena Forrest Gump, $677 miljoonaa. Kolmantena True Lies, $378 miljoonaa. Neljäntenä The Mask, $351 miljoonaa. Viidentenä Speed, $350 miljoonaa. Kuudentena The Flintstones, $341 miljoonaa. Seitsemäntenä Nuija ja tosi Nuija, $247 miljoonaa. Kahdeksantena Neljät häät ja yhdet hautajaiset, $245 miljoonaa. Yhdeksäntenä Verenvangit, eli Interview with a Vampire, $223 miljoonaa. Ja kymmenentenä, todellakin yllättäen, Harrison Fordin tähdittämä Clear and Present Danger, eli isku Kolumbiaan, peräti $215 miljoonalla maailmanlaajuisesti. Mä voin kertoa tässä sitten vastapalloon, että tutkin noita Suomen elokuvateatterin tilastoja, että mitkä vuoden 1994 ensi-ilta-elokuvissa oli Suomessa katsotuimpia. Ja tässä oli niin kuin, kaksi oli niin kuin selvästi ylivoimaisia, jotka on itse asiassa samoja kuin sulla, mutta toisessa järjestyksessä. Eli Forrest Gump oli Suomessa suosituin elokuva, keräsi noin 593 000 katsojaa. Ja sattumalta tässä on myös paljonko se tulouutti euroiksi muutettuna, noin 3,9 miljoonaa euroa. Leijona kuningas sitten keräsi toisiksi eniten katsojia Suomessa, noin 490 000 katsojaa. Mutta sitten kolmanneksi eniten elokuva, jota ei tainnut olla tuossa sun listalla, jos oikein muistan, niin Mies alastona se 33 1/3. Ei ollut siinä, joo. Se oli Suomessa kolmanneksi katsotuin elokuva 263 000 katsojalla. Neljäntenä Flintstones, Kiviset ja soraset, 254 000 katsojaa. Ja sitten viidenneksi sitten ylsi tosi valheita tälle listalle, että semmoinen viisikko oli niin kuin Suomessa katsotuin. Joo, aika siis silleen yllättäviä, ja siis mua oikeastaan yllätti nuo määrät, että ne on ollut aika hurjaa nuo yleisömäärät silloin kyllä niin kuin tuolta. Joo, kyllä varsinkin noi Forrest Gump ja Leijona kuningas, niin ne on kyllä todella isoja katsojalukuja. Forrest Gumpin ja Leijona kuninkaan suhteen täytyy sanoa, että nehän olivat siis myös erittäin menestyneitä soundtrackeja molemmat, juu, siis ihan globaalisti. Ja Suomessakin ne oli ihan siellä niin kuin lista top 10, että siinäkin mielessä niin kuin isoja tapauksia. Isoja tapauksia, niin kuin menesty niin kuin monella saralla. No varmaan juurikin nämä kappaleet, tunnuskappaleet kummassakin niin kuin tapauksessa, niin oli varmaan ne niin kuin syyt. Sitten Forrest Gumpin soundtrackillähän oli hyvin vähän niin kuin uutta sävellettyä musiikkia, että sehän oli muuten niin kuin semmoinen niin kuin amerikkalaisen populaarimusiikin historia. Kyllä. Mutta hokasitko tuosta, että nuo oli kaikki oikeastaan aika kepeitä elokuvia, eli nuo oli niin kuin valtaosin niin kuin komediaa, tai vähintään toimintakomediaa. Kyllä. Toki joo, sillä erolla, että Forrest Gump oli ehkä kuitenkin enemmän draama-elokuva, mutta kuitenkin tällainen joo, vähän ehkä komediaakin. Ja kyllähän tuosta niin kuin kanssa painottuu hyvin vahvasti se, että minkälainen niin kuin Jim Carreyn vuosi se todella oli se 94, että Ace Ventura, Mask ja Dumb and Dumber. Niin Dumb and Dumber, niin. Joo, eli kun siis miettii
tuo, mikä jäi tosiaan mainittamatta tuosta globaalista niin kuin top 10, niin tosiaan 3 Jim Carrey-leffaa, ja mä en nyt muista niitä lukuja, mutta muistaakseni se niin kuin yhteenlaskettu, niin oli jotain yli 600 miljoonan dollarin luokkaa. Tuo juurikin kieli siitä, että ihmiset on halunneet lähteä katsomaan nimenomaan kepeimpiä elokuvia silloin. Silloin, mutta tuota, olihan se niin kuin aika ilmiömäinen vuosi niin kuin yleisesti Jim Carreylle, että tavallaan hän nousee niin kuin hyvin vahvasti esiin siinä mielessä. Siinä olisi mukavaa tehdä myöskin sellaista vertailua, että miten hänen palkkionsa kohosivat niin kuin siinä parista vuodesta, sanotaan jostain Maskista vaikka Cable Guyhin mennessä vuoteen 1996, niin siinä on varmaan aika nollaa perään. Joo, kyllä. Ennen kuin me lähdetään näitä meidän top-listoja käymään läpi, niin otetaan tässä vaiheessa nyt nämä kunniamaininnat, ja sitten jos on mainittavana jotain sellaisia sitä ryönäosastoa, niin toki voi ottaa puheeksi. Joo. Mitäs tuota, aloita sä vaikka. Joo, niin lähdetään liikkeelle kunniamainintojen osalta elokuvalla Shallow Grave, eli Murhaleikki suomeksi. Danny Boylen esikoispitkä elokuvateatterileffa, eli siis Trainspotting-ohjaaja sitten ja Slumdog-miljonääriä ja vaikka mitä. Mutta tosiaan Shallow Grave ennätti tulla vuonna 1994 puolella, ja siinä on kyllä niin kuin, se on tavallaan vähän semmoista niin kuin esi-Trainspottingia sikäli, että on niin kuin sama käsikirjoittaja, ohjaajapari ja Ewan McGregor pääosassa. Ja sitten vähän samalla tavalla kuin Trainspottingissakin on semmoista niin kuin sykkivää ysäriteknoa, niin tässä on myöskin sellaisia tiettyjä kohtauksia, jotka hyvin niin kuin leikkauksellisesti ja musiikin käytöllisesti muistuttaa niin kuin Trainspottingia. Mutta leffahan on, en tiedä, et on nähnyt Shallow Gravea vai? Mä en ole nähnyt. Kysehän on siis niin kuin sysimustasta komediasta rikosjännityselementteineen, mutta hyvin hirtehistä menoa, että siinä raha ahneutta ja sitten kämpiksen murhaa ja tällaista kaikkea, spoilaamatta nyt sen verran enempää. Mutta mainio leffa, jonka muistan, että siis näin ekan kerran just silloin niin kuin samoihin aikoihin, kun olin Trainspottingin nähnyt, ja mä todella niin kuin Shallow Gravesta pidin todella paljon silloin, ja sitten tuossa pari vuotta sitten katsoin sen uudestaan ja totesin, että se on kyllä edelleenkin varsin hyvä. Joo, no mulla on siis muutama, tässä sullakin varmaan useampi, mutta joo. Siis mä otan nyt vaikka ekana tuon tuosta kertaa, mulla ei ole siis itsellä minään tallenteena olemassa, ja nyt kun sulla se kerta oli, niin se on nyt sama ottaa puheeksi. Eli Street Fighterhan on siis yksi niitä leffoja, mitä tuli katsottuna lapsena aika usein. Ja siis mä omistin itse tuosta sen vuokra-VHS-kopion. Ja siis mulla on niin kuin lähinnä nostalgia-arvoja sille, se elokuvahan ei ole hirveän hyvä. Et vaikka mä en sitä voi niin kuin ehkä kokea samalla lailla enää kuin silloin lapsena, mutta mä luulen, että tuo niin kuin kestäisi kuitenkin varmaan ihan hyvin katselua siihen nähden, että kyseessä on niin kuin tiukka Van Damme-elokuva. Ja ei se todellakaan ole mikään mestariteos, mutta mulla on vaan niin valtavasti muistoja tuosta elokuvasta, että mä sen otan semmoiseen niin kuin kunniamainintaan tähän enemmänkin just siinä guilty pleasure mielessä, että mä luulen, että mä voisin ton niin kuin katsoa uudestaankin. Joo, kyllä mä ainakin itse muistan, että just 10-vuotiaana, niin kyllähän toi Street Fighter oli niin kuin yksi odotetuimpia elokuvia, kun kuuli, että hei, että tästä pelistä on tulossa leffa ja Van Dammea ja Raul Juliaa. Se, miten se tuli mulla vastaan, niin Oulussa oli semmoinen paikka, semmoinen tiedekeskus, kuin Tietomaa, ja se on itse asiassa vieläkin olemassa, mutta ei enää samassa muodossa, mutta silloin Ysärillä siellä oli, mä muistan siellä sen Tietomaan alakerrassa, oli tämmöinen erillinen pelihalli. Okay. Ja siellä oli itse asiassa tämmöinen arcade-peli, joka oli nimenomaan tästä elokuvasta niin kun tehty sellainen niin kun tappelupeli, niin kuin alkuperäinen Street Fighter. Et siinä oli Street Fighter 2, ja sitten mä muistan, että tällainen uusi Street Fighter, jossa oli siis nimenomaan laitettu hahmojen tilalle näitä
niin näyttelijöitä Van Damme niin semmoisella tavallaan valokuvaa tyyppisesti. En muista, miten se, mikä se nyt se tekniikka on. Se on muuten on, pakko mutta... sanoa, että sellainen peligrafiikka on, on tota niin, niin, vanhentunut kaikkein pahimmalla tavalla. Joo, kyllä. Joo, on varmasti, varmasti mutta siis sellainen niin kuin, tavallaan vähän paremman näköiset grafiikat kuin Street Fighter 2. Mutta siis joo, lähinnä mä muistan sen siitä, kun siinä sen kyseisen pelin niin kuin välianimaatioissa näytettiin sellaisia hyvin alhaisen resoluution sellaisia klippejä siitä itse elokuvasta. Joo. Mä muistan kaverinkaan niin kuin hämmästeltiin sitä, että oikeasti, että onko ne tehnyt niin kuin oikeilla näyttelijöillä niin kuin Street Fighterista jonkun tällaisen, että onkohan tämä joku elokuva. Joo. Niin silloinhan me ruvettiin niin kuin oikeasti mettästämään sitten niin kuin tätä, että olisiko tämä jossain niin kuin jo niin kuin tyyliin vuokralla. Ja kyllähän se sitten löytyikin sitten ennen pitkään. Mutta että sen mä muistan, että mun ensi kosketus oli nimenomaan, että et mä tiesin tästä elokuvasta vasta siinä vaiheessa, kun mä olin sen pelin nähnyt siellä tietomaassa. Joo. Sitten, oliko sulla joku seuraava? Sitten tuli vielä mieleen, että elämäni ensimmäisen kerran, kun pelasin SNESin Street Fighter 2, niin se tapahtui muuten Ähtärin eläinpuistossa. Okay. Aika spesifi muisto tuo. Se täytyy olla tärkeä muisto, kun sä muistat noin tarkasti paikan. Niin, seuraavasta kunniamainosta ei valitettavasti ole fyysistä tallennetta, mutta Koenin veljesten Hudsucker Proxy, eli suomen kieliseltä nimeltään Valtapeli, joka on ehkä niin kuin jotenkin ainakin 90-80-lukujen Koenin veljesten leffoista niin kuin semmoista niin kuin lempeintä ja romanttisinta osastoa. Se on hyvin semmoinen Frank Capra-mainen elokuva, jonka siis premississä on kyse hula-hula-manteen keksimisestä. Ja se on siis samalla se on sitten tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin korporaatiosatiiri. Mutta siinä on pääosassa Tim Robbins ja Paul Newman. Ja on myönnettävä, että en ole nähnyt sitä sitten 90-luvun, mutta muistelen leffaa lämmöllä. Joo. Mä olen siis kuullut tuosta, mutta on jäänyt mulla näkemättä. Joo. No mä nyt poimin tämän, koska tämä ei ihan mun listalle päässyt, mutta periaatteessa tämäkin olisi voinut olla siihen. Siis Ace Ventura, no se on ensimmäinen Jim Carrey-leffa, minkä mä oon nähnyt, ja mun mielestä se on tuolla ikoninen komedia-klassikko, joka mun mielestä hyvin kuvastaa niin kuin ensinnäkin sitä Jim Carreyn taitoa. No, vaikka siis en tiedä, voiko niin kuin tuollaista naaman vääntelyä nyt kutsua niin kuin kovinkaan niin kuin silleen ammattimaiseksi näyttelemiseksi, mutta mun mielestä se on hyvin erityinen taito, että osaa luoda komiikkaa niin kuin nimenomaan vaan semmoisella niin kuin omalla presenssillä ja tietyillä niin kuin maneereilla, mitä se näyttelijä niin kuin tekee. Siis verrattavissa se, silleen niin kuin siinä mielessä Chapliniin ja näihin niin kuin tähän vanhaan tämmöiseen slapstick-huumoriin, että hän oli todellakin tämmöinen niin kuin eleikäs. Niin kun, ja nimenomaan tuo Ace Ventura-hahmona on semmoinen, että tuo leffa tuli katsottua lukemattomia kertoja lapsuudessa ja siis erittäin hauska niin kun leffa. Totta kai se nyt nousee tähän myös silläkin, että on, kyseessä on kuitenkin elokuva, joka tosissaan nosti niin kun Jim Carreyn maailmankartalle sieltä stand-up-maailmasta. Joo, kyllä mullakin on semmoinen kevyen nostalginen kyllä toi Ace Ventura. En ole nähnyt pitkään aikaan, että Joo, en mäkään siis muista, että milloin mutta siis mä oon niinku aina kyllä tykännyt Jim Carreysta. Mun mielestä hän on ollut niinku esimerkiksi siis improvisaation keinoin niinku tehnyt todella hauskoja juttuja. Ja sitten siinä vaiheessa sit uraa, kun tuli niinku Truman Show ja Man on the Moonit, jolloin hän todella näytti, että hän pystyy olemaan myöskin niinku draamanäyttelijänä aivan ensiluokkainen, niin aina olen niinku jaksanut puolustaa häntä. Mutta kyllä. Jostakin se on aloitettava, kyllä. Niin minun mielestä tämä on erinomainen niinku sellainen niinku iso lemmikkidekkarista. Lemmikkidekkari, kyllä. Et oikein niinku mainio elokuva nostaa niinku tässä kohtaa esille. No sitten kolmas kunniamaininta, täytyy tuoda kotimaista elokuvaa tähän mukaan myöskin, vaikkakin täytyy sanoa, että vuosi 1994 oli
suomalaiselle elokuvalle yksi tota huonoimpia. Okay. Sitä selittää osittain myöskin se, että siis kotimaisen elokuvan katsojaosuus oli vuonna 1994 jotain 5% luokkaa ja vertauskohdaksi, että se tässä nyt niin kuin pitkän aikaa on tavannut olla siinä niin kuin 25-30% luokkaa siis nykyään. Joo, se kertoo siitä, että kotimaisia elokuvia kyllä katsottiin 90-luvun alussa tosi vähän, joitakin poikkeuksia lukuun ottamatta. Mutta Aki Kaurismäellä oli aika aktiivinen vuosi silloin, koska paitsi että valmistui Pidä huivista kiinni Tatjana, joka tässä on mun kunniamainintana, niin sitten ilmestyi myöskin Leningrad Cowboys Meet Moses ja sitten vielä konserttielokuva Total Balalaika Show. Eli peräti 3 Aki Kaurismäkeä. Niin, joo. Kolme siis saman kalenterivuoden aikana elokuvateatterilevityksen saanutta elokuvaa. Se on hurja työtahti ollut. Joo. Mutta näistä 3 ehdottomasti laadukkain on toi Pidä huivista kiinni Tatjana. Se on semmoinen ohjaajalleen tyypillinen, vähäpuheinen, melankolinen, mustavalkoinen, komediallinen teos. Ja taisi jäädä muuta. Joo, se jäi viimeiseksi Matti Pellonpään Kaurismäki ohjaukseksi, koska okay. Hän sitten seuraavana vuonna 1995 nukkui pois. Niin justiin. Otan vielä sitten yhden tähän, tai oikeastaan 2, kun säkin otit usein. Joo, niin joo. Mä nyt puhun näistä Kieslowskeista, tai oikeastaan tämän, niin kuin tästä trilogiasta, mutta siis poimin nyt nämä vuonna 1994 ilmestyneet, eli Valkoinen ilmestyi ensin ja sitten trilogian päätösosa, tuo Punainen, niin tuli sitten samana vuonna. Ja mä olen nämä nyt siis katsonut itse tuoreeltaan ja kun mä oon nyt yrittänyt pähkäillä sitä, että mikä nyt mun suosikki näistä 3 väristä on, niin mun on tosi vaikea jotenkin eritellä niitä sillä tavalla toisistaan, että kun ne on, vaikka ne on tunnelmaltaan erilaisia, niin ne kuitenkin kaikki lopussa, siis spoilereita, Punaisen lopussa, niin nämä kaikki tarinat kuitenkin tuodaan sitten yhteen silleen niin kuin ilahduttavallakin tavalla jopa, että ne, vaikka nekin on semmoisia niin kuin silleen vähän eleisiä elokuvia, mutta niin kuin mielenkiintoisia niin kuin tutkielmia, niin kuin henkilökuvia, tällaisia niin kuin biografioita, niin kuin, ja ne kaikki tutkii niin kuin jollain tavalla siis rakkautta, menetystä, niin kuin surua ja iloa ja myös vähän vihaakin. Et kun Valkoinen oli vähän niin kuin semmoinen kostotarina ja sitten tämä oli taas sitten enemmän sellainen rakkaustarina. Joo, ja sitten Sininen, joka siis ilmestyi vuoden 93 puolella, mutta on sitten taas niin kuin surun käsittelyä kyllä, että siinä on niin kuin nämä 3 väriä kuvasta hyvin pitkälti sitä tunnelmaa, mitä ne vei, mutta mä en tiedä, mä rakastin jollain tapaa kaikkia, mutta ehkä mun suosikiksi itsellä henkilökohtaisesti nousi Valkoinen. Joo. Että se oli niin kuin se, mistä pidin eniten. Mä en oikeastaan halua niistä sen enempää puhua, mutta mainittakoon, että nämä olisi puhunut periaatteessa, olisin jopa voinut nostaa tuolle listalle, mutta sanotaanko, että se nostalgia-arvot ehkä tässä kohtaa vei niin kuin pidemmän korren. Aivan. Mutta sitten heitetään vielä ennen kuin mennään sen listan kimppuun, niin jos sulla on jotain heittää ihan ohi menne tuosta. Joo, sieltä laarin pohjalta. Joo, laarin pohjalta kaivetaan elokuva, jota inhoan syvästi. Ja kyse on siis Uuno Turhapuron Veli-elokuvasta, joka on joka ei ole kyllä minun mielestä Uuno Turhapuro elokuva lainkaan. Niin, se on siis niin kuin, ei vitsi tästä edes paljon puhua, mutta siis että Vesa-Matti Loiri oli kyllästynyt siis Uuno Turhapuro hahmoon, ei halunnut enää tehdä. Ja sitten Spede itsepintaisesti oli sitä mieltä, että joka kevät tehdään. Ja sitten tämähän on vielä sitä osastoa, että hän on saanut kuitenkin elokuvasäätiöltä tukeakin tähän elokuvan tekoon, mutta lopputulos on siis niin kuin todella vain surullinen. Joo.
Mulla ei ole mitään sanottavaa tuosta elokuvasta. Mutta mulla meni itse asiassa tosi kauan ennen kuin mä näin ton, koska siis Spedehän suhtautui tähän elokuvaan hyvin kielteisesti sen jälkeen, kun tämä floppasi niin täydellisesti Valkokankaalla, niin tätä ei julkaistu sitten, ei ollut niin kuin VHS-nä. Ja ekan kerran se taisi tulla televisiostakin vasta suurin piirtein 2006. Eli se oli, niin kuin, se oli hyvin vaikea nähdä vuosien ajan ja ehkä olisi ollut parempi, että olisi edelleen. Mutta Finkin on myös suostunut tästä niin kuin, julkaisemaan DVD:n. Joo. Ja mä en tiedä siis, jos itse sanotaan kansikuva grafiikkaakin katsoo, niin ei kyllä oikein vakuuta. Joo. Että jos tämä tulisi vuokraamoilla vastaan, niin en tiedä oikein, että olisiko välttämättä se ykkösvalinta, niin, mutta sitten se, että ensinnäkin Esko Salminen ei näytä yhtään Uno Turhapuro-veljeltä. Että lähdetään siitä niin, liikkeelle. Joo. Esko Salminen on muuten kommentoinut, että hän niin kuin käsikirjoituksen pohjalta kieltäytyi ehdottomasti, mutta lopulta Spede teki hänelle sellaisen tarjouksen, että siitä ei kannattanut kieltäytyä. Eli palkkio oli suuri. Mennään eteenpäin. Joo. No, sanotaan nyt niin, että toi niin kuin 94 oli suomalaisen elokuvan kannalta myös sillä tavalla mielenkiintoista aikaa, että tuli niin kuin uusia tekijöitä, tai sanotaan niin, että uudet tekijät teki niin kuin toiset leffansa, Aleksi Mäkelä teki ja sai Vesa Auringonlaskun ratsastajat, jolla muuten voitti parhaan ohjauksen Jussin silloin aikoinaan. Mutta sitten muutamat tekijät, pitkän linjan suomalaiset tekijät, teki niin kuin viimeiset elokuvat. Ja Rauni Mollberg teki elokuvan Paratiisin lapset, joka oli kyllä niin kuin vain tämä on osa tällaista Rauni Mollbergin kokoelmaa, niin, mutta voimme laittaa tämän tähän tarjoon. Joo. Niin, Paratiisin lapset on siis niin kuin, se, sanotaan niin, että se oli niin kuin vanhan mestarin niin kuin painajaismainen epäonnistuminen. Siis komedia-elokuva, joka ei naurata eikä se satiirikaan mene ollenkaan maaliin, niin siihen se ohjaajan ura niin kuin elokuvateatterielokuvien osalta päättyi, että se on surullista. Mutta sen sijaan, mikä nyt ei ollut niin surullista eikä nyt ole sinällään mitään niin kuin roskalaaria, mutta jos tuossa puhuin tuosta Mollbergista, niin Matti Kassila teki myöskin sinä vuonna sitten viimeisen elokuvateatterileffansa. Ja kaikki pelissä, siis huolimatta siitä, että se oli taloudellinen floppi, niin se on kyllä aika vetävä rikosleffa. Okei, aika nopea tempoinen ja myöskin semmoisella niin kuin komediallisella kulmalla. Sitä paitsi tässä elokuvassa on suomalaiseksi elokuvaksi harvinainen kohtaus, jossa pää lähtee siis poikki. Okei. Spoilaamatta, keneltä se lähtee. Niin mutta. No, mä halusin siis poimia tätä ryönäosastoa, siis elokuvia, mitkä mä olen kyllä nähnyt, mutta tässä tuli jo mainittua ehkä nuo pari, että nekin jo ehkä olisi riittänyt, mutta mä nyt tuon siitä huolimatta tähän. Vuonna 1994 tuli viimeinen poliisiopistoelokuva, Moskovan keikka. Siis sen mä muistan, että jo silloin kun mä sen ekaa kertaa näin, niin mä en pitänyt siitä, koska se oli jo niin kuin tavallaan niin epätyypillinen poliisiopistoelokuva, mutta muutenkin niin onhan se hirveätä ryönää. Ja sitten totta kai se Junior, koska mä en pitänyt sitä silloin, niin en mä pidä sitä edelleenkään. Ja sitten Uhrilampaiden Tuhrihampaat, tämmöinen niin kuin parodia-versio, niin se voidaan laittaa ryönäosastolle. Siitä muuten täytyy sanoa, että siinäpä vasta nimenomaan tämmöinen niin kuin 90-lukulaisen komedian perityyppi, siis tämmöinen niin kuin spoof-leffa, joita oli Hot Shotsit, Ladatut aseet. Joo. Eli just tämä, että Mies ja alastaisen elokuvathan, kun oli niin menestyksekkäitä, niin sehän oli niin kuin selvää, että sitten tämmöisiä vastaavanlaisia elokuvia kannattaa tehdä, että kyllä. Yleisö tykkää. Mutta sitten mun täytyy mainita semmoinen elokuva, joka on ilmestynyt vuonna 1994 nimeltä Robot in the Family. En tiedä, oletko koskaan kuullut, mutta sen verran voin sanoa, että tämä leffa on löydettävissä niin kuin ilmaiseksi katsottavana, muun muassa YouTubesta. Ja kyseessä on siis niin kuin B-luokan ryönää niin kuin sieltä pahimmasta mahdollisesta päästä.
Ja mä olen siis tämän katsonut vaan tuoreeltaan, ja tämä ensinnäkin kuinka niin kuin pelkästään vaan semmoista hyödytöntä melua se elokuva on itsessään, niin se jo tekee siitä lähes katselukelvottoman. Mutta se, mikä siinä on kuitenkin kuriositeettia, niin kuin huvittavaa, niin on se, että siihen on kuitenkin saatu näyttelemään semmoinen henkilö kuin Joe Pantoliano, joka näyttelee pääosaa tässä tämmöisen perheen isää, joka sitten rakentaa tällaisen kotiapulaisrobotin, joka vielä kaiken lisäksi niin kykenee jäljittämään niin kuin kultaa. Mutta sen lisäksi se tekee kotiaskareita, niin. Ja on myös tällainen niin kuin suojeleva robotti. Se on siis tällainen niin kuin todella niin kuin halvalla kyhälty. Niistä vuorosanoista ei saa mitään selvää. Se aina joku hahmo puhuu sen päälle. Jotain ihan käsittämätöntä sontaa. Ja se, että ensinnäkin mä ihmettelen suuresti, että miten Joe Pantoliano on lähtenyt siihen mukaan. Mutta sen lisäksi me nähdään John Rhys Davies myös tuossa kyseisessä elokuvassa sivuroolissa, joka esittää tällaista närkästynyttä naapuria, okay. joka ei myöskään pidä tästä robotista kovin paljon. Se, että on tuommoinen elokuva Robot in the Family, joka on siis tämmöinen perhekomedia. Mm. Eli ilmeisesti kaikelle perhekomedialle on annettu mahdollisuus, koska Ysärillähän oli todella paljon tällaisia niin kuin perhekomedioita, niin kuin Beethovenit esimerkiksi, mitä näitä nyt on. Vastaavanlaisia tapauksia varmasti löytyy. Mutta se, että tuo elokuva annettiin päästä tuotantoon, niin mä ihmettelen sitä suuresti. Joo. Mulla on vielä semmoinen yksi bonusmaininta sellaisesta nautinnollisesta roska-elokuvasta vuodelta 1994. Siis niin kuin huono elokuva, josta todella voi nauttia, varsinkin jos ottaa vielä vähän siihen kuohuvaa vierelle. Niin semmoinen kuin Tammy and the T-Rex. Tammy and the T-Rex on siis tällainen, siinä on pääosassa nuori Dennis Richards. Okay. Ja siinä siis niin kun Dennis Richardsin poikaystävä kuolee juostuaan koulukiusaajia karkuun tuonne eläinpuistoon ja tulee sitten siis eläintarhaan ja tulee eläintarhassa sitten raadelluksi kuoliaaksi, ja sen jälkeen hänen ruumiinsa löytää hullu tiedemies, joka tekee hänestä niin kun siis mitäpä muutakaan kuin T-Rexin. jolloin tämän kuolleen poikaystävän aivot siirtyvät siis T-Rexille, ja sitten T-Rex alkaa kaipaamaan tämän tytön luokse, ja niinpä tämä suhde siitä kuitenkin sitten palautuu Dennis Richardsin ja T-Rexin välillä. Tämä on siis niin kuin sarjassamme uskomatonta, mutta totta elokuva, ja siis saa nauraa ja viihtyä. Ja siinä myöskin mun mielestä mielenkiintoinen tavallaan tuo vielä se, että kuinka se niin kuin myös ratsastaa vielä sillä tai niin kuin Jurassic Parkin niin kuin, rahavirralla, että okei, että jos dinosaurukset myy, niin tehdään tämmöinen nuorisoelokuva ja T-Rexia yhdistävällä pätkä. Tammy and the T-Rex. Kuulostaa mahtavalta. Mun pitää katsoa se joskus. Eli sen verran pitkäksi venyi tuo meidän jutustelu, että päätettiin jakaa tämä kahteen osaan. Eli älkää huoliko, kohta tulee seuraavaa jaksoa. Ja ilman muuta nyt kannattaa laittaa tämä kanavatilaukseen, jos haluatte tietää, mitä kinopraktiikassa tapahtuu seuraavaksi. Nähdään. Moi.